Hei ja tervetuloa lankapuoriin. Joku kommenteissa kertoikin, että oli googlaillut, että mitä ihmettä tarkoittaa puori. Lankapuori on semmoinen varasto, missä on paljon lankoja. En tiedä, onko semmoista olemassa, mutta minulla on. Silloin kun mä olin lapsi, niin mummolassa oli jauhopuori. Ja siellä oli isoja jauholaareja. Ja sieltä haettiin niitä jauhoja. Siellä oli varmaan näitä, mitä nykyään pussissakin myydään, vehnäjauhoa, ruisjauhoa, kaurajauhoa ja niin edelleen. Se oli aina vähän semmoinen jännittävä paikka. Sinne ei saanut pitää ovea auki, eli siellä ei saanut itsekseen käydä, koska tietysti sitten hiirimahdollisuus on tai metsähiiri tai mikä tahansa eläin, joka sinne livahtaa vielä helpommin, jos ovi on auki. Siellä sai mumman kanssa käydä ainoastaan. Ehkä nyt äidinkin kanssa, isänkin kanssa on käynyt, mutta eniten muistan mumman kanssa siellä olleeni. Mutta lankapuori-nimi tuli joskus Instagram-tilini nimeksi. En kyllä nyt muista, että kuinka kauan sitten, mutta päätin säästää ystäväni näiltä mun kässäkuvilta ja videolta ja teksteiltä, niin perustin sitten oman tilin käsityöasioille. Ja se on ollut ihan oiva tili. Se toimii omana päiväkirjana ja siellä säilyttelen sitten tietoja mun töistä. Sieltä on helppo tarkistaa jotakin. Joskus tulee tehtyä samaakin uudestaan, niin sitten sieltä mä näen helposti ja nopeasti kaikki. Joudun laittamaan sälekaihtimet kiinni tässä, että ei heijasta niin pahasti, mutta tuosta vähän kukan alta näkyy, että lunta on maassa. Onneksi on maassa. Ihana aloittaa tämä oma talviloma näin, että lumi on maassa ja on puhtaan valkoista. Ja mittari on aika lailla nollassa, eli tuolla on mukava ulkoilusää, ei tarvitse pukea hirmuisesti päälle, kun lähtee ulos. Tuossa mun vieressä näkyy keskimmäisen lapseni tekemä makramee. Se on ollut oviverhona ensin, mutta se tuppasi tuossa terassin ovessa sitten vähän likaantumaan ja mä en halua sitä pestä, niin mä siirsin sen sitten tänne ikkunaan, missä se ei likaannu. Se toimii hyvänä näköesteenä tuonne ulos. Tuonne meidän talon taakse on tehty pyörätie ja siellä kulkee ihmisiä, koiran ulkoiluttajia, pulkkaa vetäviä aikuisia, pulkassa istuu jotain ihania pikkuisia ihmeitä. Ja näin talvella tietysti kun valot on sisällä, niin tuo vähän nyt sitten estää meitä näkymästä ulos tai ehkä ulkona olevat ei näe, mitä me nyt satutaan milloinkin tässä pöydän ääressä syömään. On ihanaa olla lomalla. Ei saa sanoa, että ansaitulla lomalla, sitähän ei ansaita. Se tulee automaattisesti, mutta olin kyllä niin loman tarpeessa, että täytyy sanoa, että en olisi jaksanut enää tuntiakaan töissä. Ihanaa olla lomalla. Nyt lähti meidän Kaisu liikkeelle. Mä käyn pysäyttämässä Kaisun ja palaan takaisin. Pieni hetki. Eihän sitä Kaisulle vihainen voi olla, jos hän lähtee imuroimaan. Kaisu on meidän robotti-imuri ja hän lähtee mitä yllättävimmissä hetkissä liikkeelle. Yleensä silloin, kun hän on itse mennyt lataamaan itseään, eikä häntä ole käskytetty sinne, niin hän sitten kun on ladannut täyteen, niin päättää, että hei, mä jatkan siivouksia. Yleensähän sillä ei ole mitään väliä. Kyllähän Kaisu siivota saa ja meille saa ihan kuka vaan tulla siivoamaan ihan milloin vaan. Se ei ole ehkä lempipuuhaa, vaikka siisteydestä tykkäänkin. Nyt täällä lomalla ollessa on kyllä tullut siivottua ja pestyä pyykkiä ja neulottuakin. Ja kaikkea semmoista ajattelin tehdä, mikä on nyt jäänyt tekemättä kiireisten työviikkojen aikana. Huomiseksi varasin kampaajan itselleni ja katsotaan mikä käkkäräpää sieltä tulee takaisin. Ajattelin ottaa kiharat pitkästä aikaa nyt kun on saanut kasvatettua hiuksiakin. Ensi videossa sitten saa nähdä mikä ongelma on hiuksissa, ei ehkä niinkään neuleissa.
Neula-aikaa ei ole tosiaan töiden ohessa ollut niin hirveästi. Mä oon kyllä tehnyt ja käynyt kässäkurssilla. Maanantaina en ole edelleenkään päässyt kutomaan, mutta viimeksi saatiin laitettua vähän sinne loimia jo puihin ja toinen ryhmä on laittanut niitä eteenpäin, niin luulenpa, että aika pian pääsen kutomaan mattoa. Työn alla on sitten tuonne meidän makkariin vielä yksi sängynvierusmatto. Meillä on aika iso makkari ja sinne on aika monta mattoa uponnut, niin vielä yksi sängynvierusmatto tuonne miehen puolelle ja sitten mulla on vaaleanpunaiset matonkuuteet ostettuna, niin mä teen ne matoksi, ne ei nyt vielä mene minnekään. Mutta ihanaa, että mä vihdoinkin pääsen sinne kutomaan. Keskiviikkosi on tehty Aikussa niitä paljasjalkakenkiä. Ja ne on nyt siinä vaiheessa, että pohjat on leikattu, pohjien liimaus on edessä. Ja liima on niin pahan hajusta, että sitä ei kuulemma milloin vaan voi käyttää, joten tämän viikon torstaina luvattiin nyt sitten Aikuista järjestää tilaisuus tai hetki tai kerta, jolloin voidaan liimata pohjia paikoille. Ja mulla on kengät siinä vaiheessa, että mulla tosiaan puuttuu enää ne pohjat. Käyn liimaamassa pohjat torstaina. Mä ostin kankaat jo kolmansiin kenkiin, joita mä pikkusen nostan, koska näissä mun kaksissa jo tekemissäni on pikkusen liian matala jalkapöytä, niin mä vähäsen nostan reunoja ja sitten levitän jalan päälle tulevaa kielekettä, ilttiä ja ehkä se auttaa sitten siihen, eli seuraavista kengistä tulisi sitten myös ihan sopivat. Mä annan varmaan nuo ekat kengät jollekin, jonka jalkaan ne nyt ehkä mahtuu. Voihan olla, että menee vaikka mun oma äidin jalkaan. Saa nähdä, pitää kokeilla niitä. Kokeiluttaa muiden jalkoihin. Mä voin niitä pitää, mutta ne on aavistuksen ikävän tuntuiset jaloissa. Tulipahan tehtyä, ekat hyvät harjoitukset. Seuraavissa tiedän, mitkä on ne kompastuskivet ja mitä mä muutan, että mä saan hyvät kengät itselleni. Ja seuraavista mä teen sitten ihan omat kengät itselleni. Ostin kivaa vaaleita raitakangasta, eurokankaasta ja sitten ostin semmoista ulkoilukangasta. Nyt en kyllä muista minkä nimistä, mutta vaalea beessiä ulkoilukangasta, josta mä teen sisäpuolen ja kärjen, jolloin mä saan niistä kengistä sitten aika lailla vesitiiviit. Mä oon ulkokalusteisiin uusinut kankaita sillä samalla ulkoilukankaalla ja tuommoisella huonekalukankaalla, joka on tarkoitettu ulos. Ja se on todella pysynyt hyvin. Mulla on tumman harmaat auringon paahteessa, ritilätuolissa tai semmoisessa ristikkotuolissa. Ja ne ei ole haalistunut yhtään. Varmaan jo 5 vuotta ollut ja ne ei ole haalistunut ei sit yhtään. Eli luotan siihen kankaaseen. Myös ne kankaat kuivuu nopeasti niissä meidän ulkokalusteissa, joten mä ajattelin, että ne kengätkin on aika hyvät, jos siitä tekee, niin ne kuivuu herkästi. Se niistä. Ehkä ensi kerralla jo voi näyttää valmiit kengät. Nyt ne vielä saa odottaa vähän sen, että näkee sitten vasta, kun ne pohjatkin on kiinni. Ne ei ole oleellisesti nyt mun näköiset kuin viimeksi näyttäessä. Keskeneräisiä töitä on tullut jonkin verran. Tässä työn alla toinen ikuisuusprojekti, niin ensimmäinen valmistui. On tämmöinen jämälangoista neulottava huivi, kolmiohuivi. Mä laitan tänne päähän tupsut, tasselit oikeastaan ehkäpä mieluummin kuin tupsut. Ja tää valmistuu sitten kun mulla niitä jämälankoja vaan koko ajan jostain jää, niin ajattelin, että tämmöisiä jotenkin samaan värimaailmaan kuuluvia violetteja, vaaleanpunaisia. Ne ei ole ehkä mun omia värejä, mutta niitä aina jollekin toiselle tekee. Yksi lapsistani on violetin ystävä esimerkiksi, jos hänelle tekee jotain, niin sieltä jää aina näitä violetteja ja niitä sitten laitan tähän. Ja ajattelin, että laitan jotain vaaleita tänne väliin, niin sitten ne sopii toisiinsa, vaikkei ne
oikeasti aina kaikki sovikkaan toisiinsa. Ja tää on ihan vitivalkosta, mutta siellä menee vaaleanpunainen silkki mohair. Siellä valkoisen joukossa, niin tää on ehkä hitusen tämmöinen vaaleanpunainen, vaikkei se nyt tässä varmasti näykään. I-cord-reuna on molemmissa reunoissa. Katsotaan tarkentaako. No ehkä suurin piirtein näkee. Ja se on musta nätti reuna. Tulee suoraan siisti. Ei tarvi tehdä mitään. I-cord-reuna tehdään siis sillä tavalla, että kun mä teen aina oikean neuletta tämän huivin ja lisään vain koko ajan täällä toisessa reunassa. Toinen reuna on suora. Niin mä teen I-cord-reunan, kiinnitän sen yhdellä silmukalla ja sitten jatkan aina oikeeta. Niin mä saan ehkä mielestäni ihan hyvin piiloutumaan tänne noi lisäykset. I-cord-reuna tehdään sillä tavalla, että mä neulon kerroksen loppuun ja kun se on aina oikeeta, niin se tulee oikeeta. Sitten mä nostan 3 ekaa silmukkaa neulomatta. Mä nostan ne kuin mä nostaisin nurin. Ja nostan ne oikealle puikolle ja jatkan oikeeta neulomalla. Eli se ensimmäinen silmukka niiden 3 jälkeen ikään kuin kiinnittää sen reunan. Ja sitten mä posotan loppuun. Ja mä teen jokaisessa kerroksen alussa samoin. Nostan 3 ekaa nurin neulomatta lanka muun puolella eli lanka edessä. Ja sitten se pyörähtää tämmöiseksi rinkulaksi. Eli se näyttää molemmilta puolilta mun mielestä aika siistiltä. Ja tämmöisessä reunassa, mitä ei yhdistetä mihinkään, niin se sitten mun mielestä tekee tämän tyylitellyksi jo valmiiksi tämän huivin. Eikä mun tarvitse sitten tehdä tälle huiville jälkeenpäin reunalle yhtään mitään. Sen kun tasselit paikoille ja huivi on valmis. Sitten keskeneräisistä. Tämä on päättelemättä makuupussi. Dropsin sivuilta vauvan makuupussi. Nyt en kyllä muista nimeä, mutta Dropsin sivuilta kun ottaa vauvaneuleita ja hakee makuupussia, niin sieltä tämä löytyy. Tässä on mun mielestä ihan nätti kuvio. Tuommoinen vähän lehtimäinen. Siellä on nyt puikko välissä, joka pitää tämän jotenkuten kasassa. Sellainen. Ja hupun on tehnyt 2 kertaa. Jaha, puikko melkein kahvikupissa. Hupun on tehnyt 2 kertaa. Ensimmäisestä tuli niin iso, että laitoin sen omaan päähän ja se oli mulle ihan sopiva huppu. Olisi voinut leikata irti ja jatkaa vaikka kaulurin siihen päälle. Se oli siis ihan valtava. Sinne mahtui aikuisen pää. Makuupussi on toki vähän pieni ja ehkä vähän kapeakin. Eikö nämä neulat kuitenkin nyt veny? No joo. Mä otin puolet kerroksista pois ja jatkoin uudestaan tämän hupun. Ja nyt tällä kertaa siinä ekassa versiossa silmukoitiin täältä hupun päältä silmukat yhteen. Toki se silloin vähän laskikin, mutta se oli edelleen liian iso. Sitten mä tein kuin ison sukan, niin sain tämän hupun nyt sitten suurin piirtein mielestäni sopivan kokoiseksi. Täällä reunassa on oikeata sileää siis, joka ommellaan tänne hupun sisään, niin sitten reuna näyttää tältä. Tämä on helmineuletta. En muista miksi sanotaan tämmöistä, että 2 kerrosta tehdään aina samaa, eli on se nyt sitten joku korotettu helmineule tai pitkä helmineule tai mikä lienee nimeltään. Helmineuletta, mutta tehdään aina 2 kerrosta samaa ja sitten vasta vaihdetaan silmukoiden paikka. 1 oikein 1 nurin on tämä. Ja selkäpuoli on kokonaan tätä helmineuletta ja edessä näkyy, että hihat on sitä. Oikeastaan muualla tässä edessä ei niinkään ole. Nappilista on aina oikein neuletta. Ja muutenhan tämä on sitten, täällä on vähän nurjaa nappilistan vieressä, että nämä kuviot kohoaa täältä paremmin esiin. Tämä on muuten valmis. Viimeinen lanka on päättelemättä, hupureuna kääntämättä ja
sitten vielä napit, niin ehkäpä mä esittelen tämän jonain päivänä myös valmiin. Sitten täällä on keskeneräisenä, en tiedä valmistuuko tämä koskaan, tällainen paaposta ostettua tämmöistä jättimäistä lankaa, kudetta. Tässä on niin kuin neulottu putki ja täällä sisällä on jotain. En ole kyllä tutkinut mitä. Siellä on tämmöistä jotakin hirveä määrä. Ja kun mä liitän tämän seuraavaan kerään, tämä on nyt yhdestä kerästä tämä osa tehty, niin mä käännän täältä tätä reunaa ja leikkaan näitä pois, näitä sisuksia sen verran, että mä saan työnnettyä sen seuraavan langan tänne sisään ja ompelen pienillä pistoilla kiinni ja sitten jatkan. Tästä oli tarkoitus tulla pinnasänkyyn reunapehmuste, mutta kuulemma nykyään ei käytetä reunapehmusteita, ettei se vauva tukehdu, vedä sieltä mitään ja tukehdu, kierrä kaulun ympäri tai jotakin tätä reunapehmustetta, niin en tiedä mihin mä tämän käytän. Ehkä sitten korisängyn koristeeksi, sitten kun vauva ei sinne enää mahdu, niin ehkä sinne laitetaan joku pehmo tämän reunapehmusteen kanssa. Aika arvokasta oli tämä lanka, muistaakseni 47 € yksi kerä ja mä ostin 2 ja tässä on nyt 1. Tätä on aika pitkästi tullut. Mutta kesken vielä se toinen kerä pitää tähän sormi tai oikeastaan ranne virkata. Niin sitten se on valmis. Siinä taisi olla keskeneräiset. Onhan mulla tässä edessäni vielä. Toi huivi oli ensin ikuisuusprojekti, mutta ensimmäinen huivi on valmistunut, koska näitä jämälankoja täällä nyt syntyy jatkuvasti. Tässä on eppaneule tulossa jo toisen kerran, eli ekan version mä purin ja tästä aloitan uuden. Siellä on nyt lyhennetyt kerrokset, tai itse asiassa tämä on aloitettu tasona ja sitten vasta yhdistetty täällä merkkilangan kohdassa. Eppaneule Novitan Essential-lehdestä. Kummitytölle tein, niin kuin viimeksi kerroinkin, niin sen ekan. Ja nyt tästä tokasta tulisi mulle, mutta mä purin sen. Tää on 7 veikkaa, niin mä haluan tänne pörrölangan mukaan. Siitä tuli jotenkin, en tiedä miksi en tykännyt, mutta en tykännyt. Niin mä laitoin tänne pörrölangan mukaan. Ja nyt tästä tulee selkeästi parempi. Ja olkoon tämä projekti, jota teen ehkä jossain neulekahvilassa tai jossain vastaavassa, jossa tulee käytyä, niin teen tätä. Ja ehkä se valmistuukin sitten joskus. Jälleen kerran 1 paita. Kaappi on täynnä paitoja. Ja niitä varmaan jo voisi purkaakin osaa ja tehdä uusia. Tai sitten lahjoittaa vaan eteenpäin. Kaikki ei tule enää pidettyä. Mutta sitten toisaalta jonkun olin laittanut, tai se oli oikeastaan pudonnut pinon taakse vaatekaapissa hyllyllä ja neulepaita. Se oli pudonnut muiden paitojen taakse ja kun mä sitä aloin sitten siivota sitä hyllyä, niin siellä olikin paita, jonka mä olin unohtanut ihan täysin. Niin kyllähän siinä käy niin, että sitten kun unohtaa jonkun paidan, niin sittenhän sen voi laittaakin päälleensä uudestaan, se on kuin uusi. Et ehkä niinkin voi tehdä. No sit valmiita. Mä oon saanut vihdoinkin pääteltyä tästä vaunuviltistä kaikki langat. Nämä on papuneliöitä. Ja tänne on tarkoitus nyt sitten joku flanelli laittaa taakse, niin että tämä ei ole reikäinen peitto. Meidän eka lapsi on poika, niin tämä on nyt ehkä vähän liian hempukka hänelle, että tämä jää odottamaan sitten jotain seuraavaa vauvaa. Tämä pajuneliö on kyllä nätti. Mä tykkään tästä, mutta mä en tykkää tästä, että pitää aina päätellä hirveästi lankoja. Toi keskustan valkoisen mä saan pääteltyä, kun mä teen tuota seuraavaa osiota. Se on nyt tässä tämmönen
mikä tää nyt olisi, persikka ehkä. Mutta sitten kun se persikan jälkeen alkoi tää tämmönen bessinvärinen, niin se onkin niin harvaa, että mä en saa sinne pääteltyä sitä persikkakerroksen lankaa, ja se piti sitten näistä jokaisesta lapusta päätellä. Eihän se kova työ ole, kun ei jäänyt mitään muuta, mutta silti se on työ, jota mä en haluaisi tehdä. Et se päättelykeiju, sen mä voisin nostaa, ja sitten mä voisin nappikeiju nostaa. Mä voin neuloa kyllä, mutta jos joku kävisi päättelemässä ja ompelemassa napin ja sitten vaikka vähän viimeistelemässä niitä töitä, niin se olisi kaikkein parasta. Jep. No sitten mulla, eipä täällä montaa ole valmista. Tämä varmaan näytin viimeksi tämän haalarin, eli se oli valmis. Ja yhä edelleen valmis ilman nappeja. Muistaakseni se oli viimeksi valmis. Ehkä takaa näkyy paremmin. Mut ensimmäinen ikuisuusprojekti, jota mä olin viimeksi aloittanut ja ajattelin, että mä teen sitä aina kun mä vaan suinkin. Nyt sit jaksan tai ehdin tai ei ole muuta. Siellä on tasseli. Ja mä oon kiinnittänyt viimeiseksi. Tää nyt tuli vähän hölmösti, kun oli tarkoitus, että tasseli on eri värinen kuin vieressä oleva lanka, mutta tänne nyt sitten tuli kiinnitettyä tämä. Ja sitten kävi niin, että mulla jäi vaaleanpunaista lankaa, joka on eriä kuin tämä. Niin tää on nyt hitusen liian lähellä tää väri. Että jos mä oisin ollut fiksu, niin mä olisin laittanut tasselit toisinpäin. Niin silloin ei olisi huomannut, että tämä vaaleanpunainen ei ole sama kuin tämä vaaleanpunainen. Vaan täällä myöhemmin tulee tämän vaaleanpunainen. Mutta nyt täytyy elää tämän kanssa. Tämä eroaa tuosta keskeneräisestä huivista sillä tavalla, että tämä on nyt selkeästi leveämpi ja selkeästi pidempi. Ja sitten tässä ei ole I-cord-reunaa toisessa reunassa, eli täällä on ihan vaan tämmöinen nostettujen silmukoiden reuna. Ja se reuna on myös se, jossa mä oon lisännyt. Ja mä ajattelin, että kun tätä pitää, niin tämä pidetään sillä lailla, että toi I-cord-reuna tulee päälle. Ja sitten voisi heittää nämä tasselit täältä eteen. Ja sitten tää on aika muhkea, kun tää on niin leveä tuosta edestä, että ajattelisin, että jollekulle se on ihan sopiva tämmönen talvinen huivi, mutta vaaleanpunainen ei ehkä niin ole mun väri, että voihan olla, että ei tää nyt mulle tule jäämään, mutta mistä ihmeestä tämmönen vaaleanpunainen kausi onkaan tullut, että ihmisellä näitä vaaleanpunaisia asioita on. Ja itselleni mä en näitä vaaleanpunaisia ole tehnyt, joten että voihan joku reppana, joka nyt kuorutetaan sitten vaaleanpunaisella. Ehkä joulupukin pussiin menee sitten nämä jämälankahuivit. Vielä pitää vähän viimeistellä, niin tulee nätti. Tässä alkaa asia loppua. 3. jakso alkaa olla päätöksessään lankapuorissa. Vielä äsken askartelin tämmöisen tuttiketjun. Seinäjoen Ideaparkkiin oli tullut semmoinen askarteluliike kuin Taitava. Muistaakseni nähnyt sen myös Tampereella, joskus ehkäpä käynytkin siellä. Ostin sieltä tämmöisiä silikoonipalloja. Ja sitten mä oon joskus ostanut aikaisemmin jo nämä mun kummitytön vauvalle, mutta hän ei sitten koskaan niitä saanut. Eli tässä on nyt uusi versio ja katsotaan nyt mahtuuko tämä rinkula nykyisiin tutteihin. Mulla on toinenkin vaihtoehto tähän, jonka mä voin vaihtaa.
Ai luulin, että se on täällä. Ei se ollutkaan tuolla. Eli mulla on myös tämmönen. En tiedä sitten, että käykö tää mihinkään. Mutta vaihan sen sitten tänne, jos tää on väärä. Kattelin kuvia tällä hetkellä myytävistä tuttinauhoista ja niissä oli kaikissa tällainen. Eli ehkä nykytutit on tollasia. Taitavassa oli näitä silikoonipalloja. Nämä oli 90 senttiä kappale, eli ihan ilmaiseksi ei tuttinauha tuu. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Eli noin 10 noita palloja ja sitten tämä yksi kukka, sitä en muista minkä hintainen se oli, mutta se oli niin mun mielestä söpö ja se sopi jompaan kumpaan päähän, niin sen sitten otin. Kummitytön ja hänen pikkusiskonsa kanssa oltiin näitä ostamassa ja he on valinnut nämä värit. Musta näistä tuli aika ihanat karkkivärit. Tässä helmikuussa on synttäreitä, kun oman esikoisen synttärit on tässä helmikuussa ja kummitytön synttärit on helmikuussa. Hänen pikkusiskonsa synttärit on helmikuussa ja ehkä tämä vauvakin saattaa vielä syntyä helmikuussa. Niin tämä helmikuu on semmoinen synttärikuukausi, että on ihanaa, kun saa viettää synttäreitä. Ja vein sitten tuon kummitytön ja hänen pikkusiskonsa, jotka ovat synttäreitä juhlineet tuosta alkukuusta, niin lähdettiin kauppaan ja sitten kierreltiin, annoin heille vähän synttärirahaa ja he sai kierrellä ja etsiä ja ostella jotakin itselleen. Kummatkin osti ainakin housut itselleen, löysivät hyvät ja sopivan hintaiset housut. Ja sitten noita käsityötarvikkeita, että sieltä on seuraavaa käsityösukupolvea tulossa. Kummityttö tykkää virkata, hän on virkannut paljon erilaisia pehmoleluja ja neuloi elämänsä ensimmäiset lapaset. Heillä oli viime viikolla hiihtoloma, niin neuloi itselleen ensimmäiset lapaset, niistä tuli aika ihanat. Kummitytöllä on pitkät sormet ja hän on 6-luokkalainen, niin hänen lapasensa on pitkät tai ovat pitkät, niin niitä sai sytkyttää tosissaan, mutta niin vaan lapaset tuli valmiiksi, peukut tuli paikoilleen ja ekat oma tekemät lapaset on kädessä. He oli käynyt meidän Kuopuksen luona tuossa oman hiihtolomansa alussa ja sitten matkalla kävivät Raumalla ja sieltä ostivat sitten jotain ihanaa lankaa, superpehmeitä se oli, en muista mitä raumalankaa se oli, mutta jotain todella superpehmeitä, ihanan tuntuiset lapaset tuli. Kummitäti sitten vähän jo toivoi, että jos se kummityttö tekisi hänellekin jotain, saa nähdä tuleeko joskus. Ja hänen pikkusiskonsa osti timanttityön. Se oli ilmeisesti ihan tuttua juttua. Hän ainakin sitä ihan niin kuin tuosta vaan aloitti tekemään. Ja sekin oli kyllä, näytti kivalta puuhalta. Ei ehkä mun omalta puuhalta, mutta kivalta kuitenkin. Sitten se, mitä mä ajattelisin itse, että mä haluaisin nyt lomalla ottaa haltuun. Ensinnäkin mun pitäisi ommella esikoisen kotiin parit verhot. He on tuonut mulle kankaita ja käyvät vielä ostamassa rypytysnauhaa. Sitä ei tietysti osannut itse ostaa he, kun ei heillä ollut oikein varmaan käsitystä, että miten niitä verhoja tehdään. Heillä oli vain toive, kuinka se tulee, miten se kiinnitetään tankoon ja niin edelleen. Mutta nyt vielä rypytysnauhaa odottelen, niin sitten saa ommella ne verhot. Sitten meidän omien verhojen alakäänteen avaaminen on tälle meidän Kuopukselle. Heillä on katossa kiinni verhokisko, niin pitää vähän pidentää verhoa. Ja kun tässä pari viikon päästä käväsen hänen luonaan, niin sitten vien verhon. Mä en nyt edes muista, onko siellä kassissa 1 vai 2 verhoa, niin vien hänelle takaisin ja ripustetaan ikkunalle, niin saadaan sisusteltua lisää hänen ja hänen poikakaverinsa asuntoa, ensimmäistä yhteistä asuntoa. Sitten mä toivoisin, ihan todella toivoisin, että mä saisin selätettyä tuon mun Passap-neulekoneeni ja mulla olisi lankojakin, mulla olisi haavena tehdä itselle joku neuletakki, mutta mä oon sitten vielä hankkinut vähän lisääkin lankoja ja mulla olisi ajatuksena tehdä neuletakkeja myös muutamalle läheiselle.
Siinä vaan on ehkä ajatuksissa vielä vähän liian kova homma, kun pitää laskeskella silmukoita ja piirrellä kaavoja ja niin edelleen. Tai kaavan ajattelin löytää itse, mutta pitäisi löytää tiheys sille neulalle samanlaiseksi, jotta voisi käyttää jotain valmista kaavaa. Tietysti neuletakki voi olla vähän laatikkomainenkin ja nykyään on aika paljon näitä tiputettuja hihoja, niin sehän olisi helppo sinänsä tehdä suoraa neulaa eteenpäin. Mä en ole ehkä ihan vielä ratkaissut sitä Passapin ystävyyttä kanssani, mutta että ehkä jonain päivänä sekin sieltä ystäväksi tulee. Näihin aatoksiin video on kestänyt nyt puoli tuntia ja mä toivonkin, että nämä videot on lyhyitä, puolituntisia. Ne jaksaa ehkä katsoa eikä ole liian pitkiä. Näihin tunnelmiin ja näihin tuttiketjun kukkasiin päätän videon. Mukavaa helmikuun loppua kaikille.